Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä on pitkän päivän ilta ja vähän hikistä vieläkin. Teillä varmaan monella on siellä, riippuen missä päin Suomea olette, niin on ollut vähän hikinen päivä. Ukkostakin on ollut. Mun isä aina vitseili siitä, että hän ei ole koskaan elämässään ukkosta pelännyt, että ainut mitä hän on pelännyt on akkane ja sitäkin sen enemmän. No, se oli semmoista huumoria. Mutta nyt sitten tämän Kotschin, niin joka on siis tämän Wagnerin johtaja, niin hänen asioistaan, mitä siellä nyt sitten oli suurempi suunnitelma, niin tuo Wall Street Journal on sitten yrittänyt valottaa tai saada selville. Siis kyllähän nämä tietyt lehdet, jotka on tekemisissä tämän Bidenin hallinnon kanssa, niin kyllä ne niitä tietoja sitten aina tipottaen saavat. Koska kysymys on siitä, että ne tietojen saajat myöskin, nämä lehdet saadaan niin kuin mainostaa, myydä numeroita, kun niillä on mielenkiintoisia asioita. Ja myöskin rahaa liikkuu sopivasti, että kyllä se semmoista rahastuksen makua koko hommassa on. Mutta mennäänpä nyt tämän Wall Street Journalin raportin mukaan, mitä sitten tapahtui. Me voimme spekuloida ja varmasti monia muitakin vaihtoehtoja, mutta tämä on nyt sitten sellainen, mikä väitetään, että se vastaisi Yhdysvaltain tiedustelun tietoja. Ja myöskin siinä olisi, kun Yhdysvalloilla on yhteyksiä kuitenkin sinne Venäjään, niin että Venäjältä olisi tullut myöskin vahvistusta ainakin osittain tällaiseen näihin havaintoihin. Eli läntisen tiedusteluviranomaisten mukaan Venäjän viranomaiset saivat tiedon juonesta etukäteen, mikä pakotti Kotschinin ja eli tätä Wagnerin johtajaa muuttamaan suunnitelmiaan pikaisesti. Eli hän suunnitteli, tämä Wagnerin johtaja Yevgeni Prigozhin, sellaista, että hän vangitsee nämä Venäjän sotilasjohdon viikonloppuisen kapinan aikana. Ja Wall Street Journalille on nämä nimettömät länsimaiset tiedusteluviranomaiset tämän tiedon antaneet. Eli tarkoituksella se on myöskin vuodatettu. Ja minä en kyllä mitenkään usko, etteikö läntiset tiedusteluviranomaiset, mitä tahansa tapahtuu, kyllä niilläkin joku osuus kaikissa toiminnoissa on. Sen takia hän sitten kanssa tietää. He yleensä lahjoivat jotain ja rahalla ja kaikenlaisilla muilla ihan samanlaisia menetelmiä käyttävät, mitä yleensä tiedustelussa käytetään. Pakottamista, lahjomista, erilaisia kiristyskeinoja ja muuta. Joka tapauksessa näiden läntisten tiedustelutietojen mukaan Venäjän tiedustelupalvelu sai tiedon Prigozhinin juonesta etukäteen Wagner-pomon läheisiltä tahoilta, minkä takia hän joutuu käynnistämään kapinansa ennen aikaisesti. Prigozhinin suunnitelmien vuotaminen saattoi myös aiheuttaa sen, että marssi Moskovaan keskeytyi ja kapina kaatui näihin neuvotteluihin. Wall Street Journalin lähteiden mukaan Prigozhin aikoi alun perin vangita puolustusministeri Sergei Shoigun ja asevoimien komentaja Valeri Gerasimovin. Heidän vieraillessaan Etelä-Venäjällä lähellä Ukrainan rajaa. Eli ihan sinänsä mielenkiintoinen suunnitelma, jos hänellä oli tällainen tarkoitus. Ja Venäjän turvallisuuspalvelu FSB, joka on siis tämän KGB:n seuraaja, sai läntisten tiedustelutietojen mukaan tietää suunnitelmasta 2 päivää ennen suunnitelman toteutusta. Aika hilkulla siis oli. Jos hän olisi siis vanginnut sodan johdon, niin silloin hän olisi voinut saada, jos siellä on sopivia henkilöitä ollut, niin tosiaan aikaan tämmöisen mahdollisen oikein onnistuneen kapinan, jos näin olisi tilanne mennyt. Venäjän kansalliskaartin komentaja Viktor Sholotov
kertoi valtion tiedotusvälineelle tiistaina, että Wagneria lähellä olleet tahot kertoivat etukäteen kapinan valmistelusta venäläisviranomaisille. Eli tämän Venäjän kansalliskaartien komentaja, joka on Putinin luottohenkilöstäkin luottohenkilömpi, niin vahvistaa, että Wagnerin lähellä olevat tahot tämän kertoi. Eli mietitäänpä sitä, mitkä ne lähellä olevat tahot on. Eli todennäköisesti hän uskoutui jollekin korkeatasoiselle, esimerkiksi kenraalille. Ja tämä kenraali mietti, mitkä on mahdollisuudet, ja totesi, että nyt ei ole ehkä oikea aika, kun se sitten purkautui, että tämä komentajat ja muut ei olekaan paikalla. Mietitäänpäs, kuka se sitten olisi. Yhdysvaltaismedia on aiemmin uutisanut, että myös lännen tiedustelupalvelut tiesivät Prigozhinin aikeista varhaisessa vaiheessa. No ei se silloin siis oikein hyvä systeemi on, jos jo lännessä tiedettiin. Ja sitten 2 päivää ennen Venäjän tiedustelupalvelu tiesi siitä. Wall Street Journalin